Vangitsen teidät lain nimessä. Kaikki mitä tämän jälkeen sanotte voidaan käyttää todisteita teitä vastaan. Anteeksi, olemme... Teille ei kannata puhua mitään, te ette ymmärrä mitään. Minä olen salaliiton uhri. Eila, sanon nyt niille, että minä en ole mikään rikollinen. Kuulkaa nyt, herra komissaari. Kyllä minulla on mahdotonta uskoa, että herra Tuppur olisi syyllistynyt mihinkään rikokseen. Tuo on sikamainen väite. Jos tuo nuori juippi luulee voivansa tehdä minusta jonkin hajamielisen professorityypin, niin se on erehdys. Minä en ole koskaan hajamielinen. Voi, tämähän olikin ripatti. Mä erehdyin pimeessä. Eihän sua sattunut. Ei. Thank you.